Hyvää päivää, mä oon Sanna Forsman, tuun Granlund Oy:stä ja olen täällä tänään kertomassa teille valaistussuunnittelun tehtäväluettelosta. Olen ollut mukana laatimassa tätä yhteistyössä monien muiden ihmisten kanssa, valaistussuunnittelijoiden ja Suomen valoteknillisen seuran edustajien kanssa ja sen takia olen täällä, tätä on taas tällaista yhteistyötä. Tämän valaistussuunnittelun tehtäväluettelon tausta on oikeastaan sellainen, että vuonna 2008 Nordic Light plus Design -konferenssissa perustimme valaistussuunnittelijoiden toimintaryhmän. Eli suomalaiset valaistussuunnittelua tekevät ihmiset yhdistivät voimansa ja tämä toimintaryhmä toimii Suomen valoteknillisen seuran alaisuudessa. Ja sen postituslistalle pääsee ihan kaikki SVS:n jäsenet, ja sitten sitä on sen verran rajattu, että varsinaisiksi jäseniksi pääsee riippumattomat, eli tuossa esityksessä määriteltykin, että valmistajista, maahantuojista, tukkuliikkeistä tai muista vastaavista riippumattomat valaistussuunnittelua tekevät henkilöt. Eli käytännössä tarkoittaa ehkä sitten sitä, että henkilöt, jotka ovat suunnittelutoimistoissa töissä. Tässä on ollut ajatuksena se, että koska meidän ryhmä tekee erilaisia tapaamisia ja vierailuja ja matkoja, joissa käydään myös laitetoimittajien luona ja ollaan saatu sponsoritukea joiltakin laitevalmistajilta, ettei synny tällaista ristiriitaa, että toisen valmistajan henkilökunta matkustaa toisen valmistajan rahoilla tai käydään utelemassa toisten liikesalaisuuksia, eli sitten tavallaan riippumattomat suunnittelijat ovat ne, jotka muodostavat ydinryhmän tässä, mutta emme ole halunneet rajata sitten tätä postituslistalle osallistumista. Välillä meillä on siellä tiedonantoja enemmän ja välillä aika laiskanpuoleisestikin, että jos tulevat suunnittelijat haluavat tähän liittyä, niin ei tarvitse pelätä mitään niin kuin viikoittaista spämmäystä, että ehkä muutaman kerran vuodessa sieltä postituslistalta tulee tiedotuksia. Meillä on tässä toimintaryhmässä perustettu tämmöinen niin sanottu vetotiimi, kun emme ole halunneet itseämme hallitukseksi nimetä, ja sitten sillä on puheenjohtaja, ja tähän toki vaihdetaan jäseniä ja aktiivisia jäseniä tarvitaan kroonisesti, ja tämä vetotiimi pyrkii valmistelemaan asioita. Toki kaikki tekevät sitä niin kuin otona oman työn ohessa, joten välillä toiminta on aktiivisempaa ja välillä ei niin aktiivista. Ja yksi keskeinen niin kuin kehityshanke tällä meidän toimintaryhmällä heti alusta lähtien oli tämä valaistussuunnittelun tehtäväluettelo. Se oikeastaan alkoi ensimmäisessä vaiheessa sillä, että me otimme lähtölaukauksen sillä, että käänsimme PLDA, eli Professional Lighting Designers Associationin tämmöinen Declaration of Profession, eli tämmöisen ammattialan julistuksen, jossa juuri määriteltiin, kuka on valaistussuunnittelija ja mitä tämmöinen riippumattomuus tarkoittaa ja minkälaisia asioita valaistussuunnittelija tekee. Käänsimme sen suomeksi ja se on julkaistu muun muassa Valolehdessä, ja siitä lähdettiin tielle määrittelemään, että mitä valaistussuunnittelussa Suomessa, mikä se prosessi on, mitkä sen vaiheet on ja niitä tehtäviä yleisellä tasolla. Tuossa on nyt sitten etusivu siitä, minkä nimi on nyt tuolla VAL 12, valaistussuunnittelun tehtäväluettelo, ja mä nyt käyn tätä läpi, että nyt ei ole luovaa ongelmanratkaisua, vaan oikeastaan tämmöistä puuduttavaa melkeinpä lakitekstiä tässä tiedossa, että sen takia muutamia valokuvia on tuonne ympätty sitten esitykseenkin, että ne ei liity mitenkään aiheeseen, mutta voi katsella vaikka niitä, kun kuuntelee tässä samalla tätä. No ensimmäisenä meidän piti itsellekin vakuuttaa ja myös ehkä jopa valoteknillisessä seurassa ja yhteistyökumppaneille, että no, miksi ihmeessä, tarvitaanko taas yksi uusi suunnittelija projekteihin mukaan, joku, joka taas haluaa yhden suunnittelupalkkion. Ja siinä vaiheessa, kun lähdettiin luonnehtimaan tämmöisiä, että silloin kun on kyseessä joku arkkitehtonisesti vaativa tila tai käyttötavaltaan vaativa kohde tai joku merkittävä kaupunkikuvallinen alue tai pelkästään yksittäinen kohde tai joku tämmöinen kokonaiskonsepti,
niin valaistussuunnittelija, erillinen erikoisalan konsultti voi tuoda todella paljon lisäarvoa tämmöisessä hankkeessa, ja itse asiassa sitten kun käytiin lävitse näitä asioita, todettiin, että tämä kuitenkin on jo tällä hetkellä täysin vallitseva tapa, että onko järkeä ryhtyä kieltämään vallitsevaa tapaa vai että pikemminkin luoda sille niin kuin raamit, jotka on yhteisesti hyväksyttyjä, jonka kautta myös niin kuin yhteistyötahot ymmärsivät, että niin, ehkä se on järkevämpää luoda nämä raamit kuin kieltää jo olemassa olevaa toimintatapaa. Tätä tehtäväluetteloa niin voidaan käytännössä, tietysti nyt on tuo viimeinen kohta, että ollaan täällä kouluttamassa ja ammatillisessa oppimisessa että ymmärretään, että mistä asioista on kysymys tässä työssä ja että miten toimintamalleja, että nyt sillä on joku runko ja toki sitä on tarkoituskin kehittää tulevien vuosien varrella, mutta että käytännössä sitten sitä voidaan käyttää ihan niin kuin päivittäisessä suunnittelutyössä silloin, kun tehdään tarjouspyyntöjä, eli rakennuttajat voivat käyttää sitä. Kun suunnittelijat laativat niitä tarjouksia, niin he voivat sieltä todellakin ihan riviltä käydä lävitse, että mitä tehtäviä kirjaan tähän omaan suunnittelutarjoukseen, että mitä tähän työhön sisältyy. Ja sitten taas rakennuttaja puolestaan voi arvioida ne tarjoukset siltä pohjalta, että onko suunnittelija tarjonnut tehtäväksi ne asiat, mitä he ovat vaatineet. Ja sitten tietysti niin kuin sopimuksessahan voidaan viitata kaikkiin näihin kohtiin, että itse asiassa niin kuin hyvinkin kätevää tämmöisen niin kuin sopimustekninen työkalu, joka helpottaa kaikkien elämää ihan suunnattomasti, kun se otetaan täysillä käyttöön. Ja se, että miten valaistussuunnittelun tehtäväluettelo sitten ollaan saatu tehtyä, niin siis meidän yhtenä taustavoimana ja koko niin kuin lähtölaukauksena oli se, että rakentamisalalla lähdettiin siis juuri samaan aikaan kehittämään tehtäväluetteloiden päivitystä. Sen nimi oli TELU-hanke, eli tehtäväluettelot, ja sitä veti RAKLI, eli Asuntotoimitila- ja Rakennuttajaliitto. Ja siinä oli siis mukana alusta lähtien sieltä vuodesta 2008 niin kuin kaikki merkittävät Suomen rakennusalan järjestöt. Ja me sitten, kun me perustettiin tämä toimintaryhmä, niin lähdettiin tutkimaan, että mitä siellä ollaan puuhaamassa sen isomman joukon tiimoilta. Tutkittiin, minkälaisia malleja löydettäisiin maailmalta, yritettiin luoda omaa versiotamme ja päädyttiin sitten siihen, että tosiaankin lähdetään seuraamaan tätä RAKLin mallia ja että tämä valaistussuunnittelun tehtäväluettelo liittyy ennen kaikkea talonrakennushankkeisiin, eli sellaisiin rakentamisprojekteihin, missä kuitenkin keskeisenä osatekijänä on rakennus. Eli siihen ei liity katu- ja tievalaistusprosessit, jotka liittyy taas tämmöiseen kuntateknisiin sopimuksiin ja kaikenlaisiin asemakaavoista lähteviin asioihin. Eli se irrotettiin kokonaan tästä meidänkin valaistussuunnittelun tehtäväluettelosta pois. Me pyöriteltiin niitä asioita, seurattiin mitä tämä isompi yhteistyöjoukko teki, seurattiin heidän rakennetta ja luonnoksia, nehän oli kuitenkin saatavilla ihan yleisesti ja päätimme, että lähdemme työstämään omaa projektia sitten niiden mallien pohjalta. Ennen kaikkea seurattiin tietysti arkkitehtien ja taloteknisen suunnittelun tehtäväluettelorunkoja. Me noudatimme aika lailla sieltä, todettiin, että on turha tutkainta vastaan potkia, että otetaan se rakenne sieltä, että jos yritämme uutena toimialana päästä joukkoon mukaan, niin ehkä ei kannata alkaa heti ensivaiheessa tappelemaan. Otettiin se runko pohjaksi, 2010 päästiin se esittelemään RAKLille ja he ottivat ilomielin erittäin positiivisesti vastaan tämän, että joku uusi järjestö, mehän oltiin siis Suomen valoteknillisen seuran järjestönä siinä esittelemässä ja päästiin mukaan tähän
yhteistyöhön ja päästiin sitten mukaan tähän niin kuin taloteknisen neuvottelukunnan tehtäväluettelotoimikuntaan mukaan, eli pääsimme sitten siihen kuitenkin aika monen järjestön ja edustajan kanssa yhteistyössä tekemään. Sitten sitä rakennetta ja sisältöä kehitettiin kaikki järjestöjen, lähestulkoon kaikki järjestöjen edustajat ja asiantuntijat tekivät sitä omien toimiensa ohella, jotenka aikaa ehti kulua. 2011 oli yleiset lausuntokierrokset, viime kesäkuussa 2012 tämä tehtäväluetteloiden sisältö on julkaistu, eli tavallaan ensimmäinen etappi on saavutettu. Tehtäväluettelot, nyt menen oikeastaan siihen sisältöön, jakaantuu kahteen eri osaan. Siinä on uutena asiana tämmöinen hanketietokortti, johon määritellään ensiksi hankkeen yleiset tiedot ja suunnittelualojen määrittely. Eli tämä on ensimmäinen vaihe, jossa rakennuttaja voi vetää ruksin, että tähän tarvitaan valaistussuunnittelua niin kuin erillisenä toimeksiantona tekevä henkilö. Eli niin kuin erittäin tärkeä vaihe myös rakennuttajalle hahmottaa, että mitä kaikkia erikoissuunnittelijoita projektissa tarvitaan. Sitten tässä hanketietokortissa määritellään hankkeen laajuus, eli se niin kuin periaatteellisella taholla suunnittelutehtävän laajuus, mutta myös vaatimusmäärittelyt niin kuin suunnittelulle, eli tavallaan suunnittelun laatutasoa, eli mikä on se suunnittelutapa. Nykypäivänä puhutaan, että ei tehdä vain 2D-piirustuksia, tasokuvia ja leikkauksia, vaan tehdään 3D tai jopa tietomallina, joka vie yhä enemmän aikaa sitten siinä suunnitteluprosessissa, jos nämä kaikki asiat tehdään niin. Ja sitten luodaan vaatimustasot myös näille tämmöisille muille työmenetelmille, analysoinneille, laskentatehtäville, visualisoinneille. Eli tavallaan nyt kun tässä määritellään laatutaso, niin kuin siitä muodostuu myös, että mitä kaikkea sen suunnittelijan pitää pystyä tarjouksessa tai projektissa toimittamaan asiakkaalle, ja välttämättä kaikki suunnittelijat eivät pysty kaikkia tehtäviä tekemään. Sitten on varsinainen tehtäväluettelo, jossa on toi äskeinen se pienellä printillä oleva juttu oli oikeastaan se käyttöohje, eli siinä vaan kerrotaan, että mistä on kysymys ja esitellään erittäin lyhyesti rakenne ja perusteet. Ja sitten on kyseessä vaiheittain nämä tehtävät, ja siellä on itse asiassa kaikki tehtävät, jotka on jaoteltu niin sanottuihin perustehtäviin, jotka periaatteessa kun klikkaa, että kaikki tehtäväluettelon mukaiset perustehtävät, niin tarkoittaa sitten kaikkia perustehtäviä. Niitäkin voidaan tietysti sitten projektikohtaisesti, jos tätä käytetään niin kuin sopimusteknisenä asiakirjana, määritellä, että mitkä perustehtävistä jätetään pois esimerkiksi. Mutta sitten on niin kutsuttuja erikseen tilattavia tehtäviä, jotka tietysti liittyy siihen, että minkälainen se projekti on kulloinkin kyseessä. Sitten täällä tehdään myös ihan esityksiä siitä, että minkälaisia asiakirjoja eri suunnitteluvaiheissa pitäisi tuottaa. Ja sitten eräänä niin kuin erittäin tärkeänä asiana on se, että jokainen suunnitteluvaihe pitäisi nyt tässä tehtäväluettelossa. Tähän on tietysti siis, tai ainakin itse toivon, että tästä tulisi ihan selkeästi toimintatapa suunnittelualalle, mutta tämä ei ainakaan tällä hetkellä kovin usein toteudu, että jokainen suunnitteluvaihe alkaa sen vaiheen suunnittelutavoitteiden määrittelyllä, eli että projektissa yhteisesti sovitaan, että mitkä ovat nyt tämän vaiheen suunnittelutavoitteet, ja jokainen se suunnitteluvaihe päättyy myös arviointiin, että onko ne tavoitteet saavutettu, ja yhteinen päätös siitä, että mitenkä tästä eteenpäin lähdetään työstämään niitä suunnitteluja, jotta se olisi kaikille osapuolille selvää, että ei käy niin, että lähdetään ajautumaan suunnittelussa jonnekin harhateille ja sitten vasta joku rakennuttaja tai käyttäjä havahtuu puoli vuotta myöhemmin, että miten tämä nyt on näin mennyt nämä ratkaisut. Ja tässä nyt on oikeastaan sitten se rakenne, eli tuossa oikealla puolella näkyy vuodelta 1995 näiden yleisten rakennusalojen tehtäväluetteloiden perusvaiheiden rakenne, ja nyt sitten vasemmalla puolella vuodelta 2012, eli viime vuoden puolta nyt sitten se, että mitenkä tämä vaiheistus muuttui, eli itse asiassa sinne luotiin lisää vaiheita, ajatuksena se, että tavallaan suunnitteluprosessista ei tule sille, että se on vaan semmoinen 4 vaihetta
tai oikeastaan suunnittelu 3 vaihetta, ja se kestää 2 vuotta, joten ne on niin kuin mielettömän pitkiä vaiheita, ja kukaan ei oikein tiedä, mitä siinä tapahtuu, vaan pikemminkin, että sitä on pilkottu vähän lyhyempiin vaiheisiin, jota pystytään niin kuin helpommin kaikki osapuolet hallitsemaan sitä tilannetta, että missä me nyt ollaan ja mikä meillä on pyrkimys. Tuolla on sinisellä merkitty ehkä ne vaiheet, jotka eivät ole välttämättä niitä suunnitteluvaiheita, jossa nyt ainakaan valaistussuunnittelija on aina mukana. Toki on erittäin tärkeää, että varsinkin tarveselvitysvaiheessa että valaistussuunnittelija on vaikeana, mutta tuolla on siis noin 2 vaihetta: suunnittelun valmistelu ja rakentamisen valmistelu, jotka on enemmän niitä rakentamiseen ryhtyvän tehtäviä. Täällä on siis tosiaankin luonnossuunnittelu jaettu nyt 3 eri vaiheeseen. Siellä on nimeltänsä hankesuunnittelu, ehdotussuunnittelu ja yleissuunnittelu. Yleisellä tasolla tarkoittaa siis, että luonnokset ei ole vain semmoinen niin kuin epämääräinen niin kuin vellova ideointivaihe, joka päättyy yhteen niin kuin semmoiseen, että tämä on se ratkaisu, vaan että tämä ehdotussuunnittelu on nyt siis täysin uusi termi ajatuksena, että suunnittelijoiden tulee tuottaa muutama eri ehdotus, ja niistä niin kuin toteutettavissa oleva ehdotus, joka täyttää ne tavoitteet, jotka on aseteltu edellisissä suunnitteluvaiheissa. Ja sitten voidaan yhteisesti, niin kuin tavallaan rakennuttajille tulee mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mitä he haluavat, että on 2 erilaista ehdotusta esimerkiksi. Ja niistä valitaan se, josta tehdään tämmöinen niin kuin yleissuunnitelma sitten. Mutta tavallaan, että rakennuttajalle ja käyttäjille tulee enemmän mahdollisuuksia ymmärtää, että mitä siellä suunnitteluprosessissa suunnittelijat ovat pohtineet. Juuri näitä, että kun on käyty läpi jo monia eri vaihtoehtoja, mutta niistä ei vaan olla tätä ennen niin kuin virallisesti kerrottu kenellekään. Että se on sitten enemmän suunnittelijan aktiivisuudesta kiinni, että ovatko he esitelleet niitä asiakkaalle niitä vaihtoehtoja. Se on ehkä niin kuin suurin muutos, ja sitten tuolla toteutussuunnittelu on jaettu kanssa 2 osaan, että siellä on tämmöinen kuin hankintaa palveluja ja toteutusta palvelevat vaiheet. Mutta nyt mä itse asiassa hyppään kuitenkin vielä tarkemmin näihin kaikkiin eri vaiheisiin. Tässä tarveselvitysvaiheessa niin ennen kaikkea on suunnittelijan rooli tämmöinen erikoisasiantuntijan rooli, mutta tietysti erittäin tärkeää olisi, että myös valaistussuunnittelija pääsee siihen mukaan, koska siinä vaiheessahan jo sille projektille luodaan sen kustannusraami ja jopa sen toteutusaikataulu, ja jos niin kuin siellä rakennuttajalla ja hänen edustajillaan ei ole asiantuntemusta valaistukselle, niin siellä niin kuin voi käydä jo niin, että sitten sille valaistukselle kerta kaikkiaan vaan ei ole rahaa koko hankkeessa niin kuin pätkääkään varattuna tai erittäin vähän, niin silloin on niin kuin ihan mahdotonta 2 vuotta myöhemmin tulla selittämään, että nyt me tehdään tämmöiset ja tämmöiset julkisivuvalaistukset, jotka maksaa 500 000 euroa, ja niin kuin ei sitä rahaa ole. Sitä rahaa ei ole. Ja tässä vaiheessa tietysti on niin kuin jo hyvä määritellä niitä hyvin yleisellä tasolla näitä valaistustarpeita, jopa jonkinlaisia periaatteita, ja sitten näitä tämmöisiä arvoja, että mitkä on nyt niin kuin ne erittäin niin kuin pääkriteerit, miten sitä suunnittelua pitää tehdä, että onko siellä arkkitehtuuria tai jotakin ympäristömyönteiseen rakentamiseen liittyviä asioita, vai onko ne ennen kaikkea käyttötapaan liittyvät asiat. Ja sitten tämmöisiä niin kuin näitä kustannusarvioja, projektin aikataulun laatimista tai kommentointia tai niiden laatimiseen osallistumista voi liittyä valaistussuunnittelijan tehtävään. Sitten muodostuu hankesuunnittelu, jossa just niin kuin meidän täytyy muistaa se, että valaistusjärjestelmä tietysti investointina, mutta ennen kaikkea sen käyttöaikana, koko sen elinkaaren aikana, niin muodostaa ihan mielettömät kustannukset sinne käyttäjälle, jotenka tavallaan kaikki ne valaistusperiaatteet, jotka määritellään, niin kuin ne todellakin vaikuttaa sinne rakennuksen kustannuksiin sen 30 vuotta tai 50 vuotta tai 100 vuotta, mikä sille tavoitteeksi onkaan asetettu. Ja hankesuunnitteluvaiheessa on hyvä valaistussuunnittelijan
määritellä näitä valaistusjärjestelmiä, jotka ovat siinä kohteessa olemassa olevia, jotka mahdollisesti säilytetään. Sitten tietysti kaikki olemassa olevat määräykset ja sitten yhä edelleen koko ajan vaan tarkennetaan näitä valaistusperiaatteita tai tässä vaiheessa oikeastaan lähdetään luomaan niitä valaistustavoitteita, että mitkä ne valaistusolosuhteet on, mitä sen mahdollisia ympäristövaikutuksia, miten näitä asioita otetaan huomioon ja sitten tietysti nykypäivänä yhä tärkeämpänä niin energiatehokkuus, eli kaikenlaiset energian kulutukseen ja tietysti valotehokkuuteen ja muihin liittyvät asiat, että miten ne huomioidaan tässä projektissa. Yhä edelleen taas kustannusarviota ja suunnitteluaikataulua jo tässä vaiheessa, kun pääsee siihen vaikuttamaan, niin siihen on vielä mahdollista vaikuttaa. Ja sitten tavallaan tulee tämä täysin niin kuin, uusi vaihe tai uudella tavalla nimetty ehdotussuunnittelu, ja siinä tosiaankin on tarkoituksena luoda vaihtoehtoisia suunnitelmaehdotuksia, jotka täyttävät tuolla hankesuunnitteluvaiheessa luodut tavoitteet. Eli just se, että luodaan rakennuttajalle mahdollisuus tai käyttäjälle tai kuka se asiakas onkaan mahdollisuus valita, että tässä olisi pari vaihtoehtoa, jotka ovat erilaisia ja niissä on erilaisia kriteereitä. Ja ennen kaikkea tässä ehdotussuunnittelussa olisi erittäin tärkeää käyttää havainnollistavia työkaluja, että jonkinlaisia analyysejä, laskelmia, simulointeja, havainnollistavia kuvia, koska useimmitenhan se rakennuttaja ja käyttäjä ei ole nyt sitten teknisen alan ammattilainen, että siinä on niin kuin ihan turha lyödä hirveitä kasoja jotain valaistusteknisiä laskelmia. Tässä nämä kaksi vaihtoehtoa on, vaan tavallaan pitää luoda havainnollistavaa materiaalia, jota pystyy maalaisjärjelläkin ymmärtämään, että itse olen ainakin tässä todennut, että mitä enemmän vaan ajattelee asioita maalaisjärjellä, niin sitä paremmin kun tämä kommunikointi kaikkien kanssa myös työasioissa etenee. Ja tässä sitten ehdotuksia asiakirjoiksi. Nythän nämä asiakirjat eivät ole sellaisia, että näin pitää tehdä, mutta että nyt varsinkin valaistussuunnittelussa, jossa ei ole ollut koskaan näistä runkoa, niin me ollaan kirjoitettu sinne ihan näitä nimiä, että mitä olettaisimme, että pitää näissä työvaiheissa tehdä. Ja tietysti kaikenlaista muutakin saa tuottaa, että tämä ei ole tarkoita sitä, että mitään ei saa tehdä. Että juuri näitä vaihtoehtoja pitää esitellä tavalla tai toisella, on ne sitten ideakuvia, havainnekuvia, valaisintyyppiehdotuksia, leikkaus- ja tasopiirustuksia ja tietysti laskelmia, jotka välttämättä ei tarvitse olla siinä kaikessa esittelymateriaalissa mukana, mutta niin kuin tavallaan viiteaineistona tai liiteaineistona. Ja sitten täällä viimeisenä just se, että nyt tämä on varsinkin se vaihe, jossa se suunnitteluvaiheen päätteeksi pitää ne ehdotukset esitellä lävitse, käydä läpi, arvioida yhteistyössä sen projektiryhmän kanssa, ja sieltä pitää valita se, että mitä lähdemme työstämään jatkossa, koska muutenhan tästä ei tietysti koko vaiheesta ole mitään hyötyä, mutta tavallaan tässä saadaan kirjattua, että sitten se vaihtoehto 2b oli se, mitä me lähdetään toteuttamaan, ja sitten kaikki suunnittelijat niin kuin lähtevät tekemään, niin tämä tietysti valaistuspuolella on helppoa, mutta tietysti tämä pitää kaikki integroida sitten arkkitehtisuunnitteluun ja sisustussuunnitteluun, että jos sitten kaikilla on monenlaisia eri vaihtoehtoja, että mitä valitaan ja että mitkä on kaikilla eri suunnittelualoilla sitten se valittava jatkosuunnittelupohja, niin ei ehkä ole niin yksinkertaista kuin se tässä näyttää. Mutta siinä vaiheessa päästään sitten yleissuunnitteluun, jossa siitä valitusta vaihtoehdosta laaditaan toteutettavissa oleva yleissuunnitelma. Ja erityisen tärkeää on viimeistään tässä vaiheessa, että tehdään yhteensovitusta hyvinkin voimakkaasti kaikkien suunnittelualojen kesken, eli talonrakennushankkeessa tarvitaan sitten todellakin rakenne, arkkitehtuuri, muut talotekniset suunnittelijat, että miten ne ratkaisut saadaan sinne taloon edes mahtumaan, jos puhutaan sisätiloista, saati sitten tietysti ulkotiloista, että mitä siellä ulkopuolella saa näkyä ja mihinkä voidaan mitäkin laitteita edes periaatetasolla asentaa.
Ja tässä on taas esitetty näitä mahdollisia asiakirjoja, suunnitelmaselostus, jossa ollaan haluttu vielä nostaa esiin, jonka tulisi sisältää valaistusohjauksen periaatteet, ja koska nykypäivänä yhä enemmän on vaihtoehtoja ja se on yhä enemmän valaistusohjausjärjestelmät niin kuin lähes jokaisessa hankkeessa mukana, että tavallaan esitellään jo tässä vaiheessa se, että mitkä ne periaatteet siinä kiinteistössä eri järjestelmille on. Sitten tehdään valaisin sijoitteluja, mutta ei koko hankkeeseen, vaan tyyppitiloihin tai niin sanotusti tärkeisiin tiloihin, eli johonkin niin kuin päätiloihin siinä, että jos siinä kohteessa, että on se sitten tämmöinen auditorio tai pääsisäänkäyntiaula tai ruokasali esimerkiksi oppilaitoksessa, ja sitten on ne luokat, mutta niitä kaikkia luokkia tai luentosaleja ei tarvitse tehdä, jos niissä ratkaisut on samanlaiset. Sitten luodaan jo alustavia valaisintyyppejä, valaisinluetteloa, riippuen projekteista visualisointeja, havainnekuvia ja muita tarvittavia piirustuksia, tälleen abstraktisti sanottuna. Ja tässäkin tietysti erittäin tärkeä vaiheen päätteeksi, että se arvioidaan, ollaanko nyt saavutettu ne tavoitteet, mitkä alussa luotiin, ja saadaan hyväksyntä, että nyt tästä yleissuunnitelmasta lähdetään tekemään sitä niin sanottua toteutussuunnitteluvaihetta. Näissä molemmissa vaiheissa on sitten nyt nämä kaikki edelliset tehtävät oli niin sanottuja perustehtäviä, mutta että sitten näitä erikseen tilattavia tehtäviä tässä voivat sisältää. Meillä oli muistaakseni niitä jonkin verran enemmänkin. Mä nostin muutaman mielenkiintoisen asian sieltä esiin, eli siellä oli oikeastaan se vaihe, jota en nyt ole ottanut tähän erilliseksi vaiheeksi, eli nämä rakennuslupaan liittyvän materiaalin laatiminen sekä tarvittavat neuvottelut. Eli valaistushan nyt ei yleensä liity rakennuslupatehtäviin, tähän on arkkitehdin ja joidenkin taloteknisten suunnittelijoiden dokumentteja, että he joutuvat hakemaan rakennusvalvonnasta hyväksyntää, mutta että esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla niin julkisivuvalaistus on sellainen, jossa rakennusvalvontavirasto varsinkin Helsingissä vaatii toimenpideluvan, eli hankkeessa pitää laatia useimmiten kuitenkin aina vähän erillistä tai lisämateriaalia sitten näitä viranomaisia varten, ja se vaatii myös erillisiä neuvotteluja. Ja tietysti niin kuin hankkeessa suunnittelijan on erittäin järkevää niin kuin havahtua tähän asiaan jo siinä vaiheessa, kun hän tekee tarjousta, että jos niin kuin näkee, että tämä projekti on varmastikin sellainen, jossa tulee olemaan julkisivuvalaistus, niin pystyy arvioimaan itsellensä, koska tämäkin on asia, joka vie oman aikansa. No sitten tämmöiset, jos tehdään 3D-simulointeja tai visualisointeja, niin se alkaa viemään todella nopeasti aika paljon aikaa, niin se olisi tämmöisiä erikseen tilattavia tehtäviä. Tuotemuotoilu tai tuotesuunnittelu, jos tarvitaan jotain projektikohtaisia virityksiä, niin sekin vaatii oman aikansa, ja on hyvä päästä neuvottelemaan, että se on näitä erikseen tilattavia tehtäviä. Koevalaistukset, joita monissa hankkeissa tehdään, niin tietysti silloin, jos on aktiivinen rakennuttaja tai käyttäjä, heillä on jonkinlaista omaa organisaatiota auttamaan tämmöisessä koevalaistuksessa, niin se voi syntyä siinä muun suunnittelun ohellakin, mutta että jos suunnittelija joutuukin tavallaan järjestämään sen koevalaistuksen, jos puhutaan vaikka julkisivuvalaistuksesta, missä tuossa edellisessäkin vaiheessa meni, niin siinä kestää oman aikansa, kun haalii ne suunnitelmaan sopivat valaisimet, kerää ne, hoitaa sähköt, sopii kaikki asiat, sitten järjestää sen, purkaa kaikki pois, palauttaa tarvikkeet, tekee arvioinnin siinä, niin siihen saa kanssa palaamaan jonkin verran aikaa. Sitten tietysti tämmöisiä, että jos lähdetään tekemään investointia ja elinkaarikustannuslaskelmia yhtään tarkemmalla tasolla, niin nekin määritellään tuonne erikseen tilattaviin tehtäviin. Nyt viime vuosina sitten tuolla viimeisessä, teillä olikin täällä itse asiassa meidän firmasta esitys näistä ympäristöluokitusjärjestelmistä, niin siihen liittyvien esiselvitysmateriaalin laatimiseen osallistuminen niin vaatii tietysti kanssa jonkin verran aikaa, riippuen tietysti, että mikä se ympäristöluokitusjärjestelmä onkaan. Mutta että erittäin järkevää on saada se sitten tehtävänä siirrettyä tuonne erikseen tilattaviin tehtäviin. Sitten päästään, kun ollaan jo näin pitkällä projektissa, niin siihen toteutussuunnitteluvaiheeseen, jossa tosiaankin on
vaihetta, jossa ensimmäinen on tämä niin sanottu hankintoja palveleva kokonaisuus, jossa perustehtävä on sitä, että se suunnittelumateriaalien pitää olla tuo ensimmäinen tuolla oikealla, että urakkasopimukset voidaan muodostaa, eli tavallaan urakkalaskentamateriaali. Sitten se rakentamista palveleva vaihe on sitten, että rakennus voidaan rakentaa, eli tarkoittaa käytännössä sitten asennuspiirustuksia ja tämän kaltaisia detaljipiirustuksia, jotka välttämättä ei sitten ole enää valaistussuunnittelussa niitä perustehtäviä, eli ennen kaikkea valaistussuunnittelussa varmaankin on niin, että nämä perustehtävät liittyy tähän hankintoja palvelevaan kokonaisuuteen, jossa tuotettavia asiakirjoja nyt minimissään on sitten tämä, että siellä on valaistuksen järjestelmä, kuvaus tai suunnitelmaselostus, valaisinta pistesijoituspiirustukset, tarvittavat leikkaukset ja sitten valaisin luettelo, jolla sitten ne suunnitelmat tulisi saada selviksi, jotta urakoitsija pystyy sille laskemaan hinnan. Mutta sitten sen lisäksi näitä erikseen tilattavia tehtäviä voi tietysti olla monenlaisia. Tässä muutamia nostettu nyt esiin sieltä meidän luettelosta. Purkusuunnitelmia, mitä puretaan, mitä säilytetään, jos on kysymyssä peruskorjauskohteet. Myös tämmöisiä urakkakyselymateriaalien laatimiseen osallistuminen voi liittyä siihen, että autetaan rakennuttajaa tässä. Sitten taas kerran, että jos koevalaistukset päätetäänkin tehdä vasta tässä vaiheessa. Ja sitten tässä vaiheessa sitten sen viimeisen ympäristöluokitusmateriaalin laatiminen ja kokoaminen ja toimittaminen, sitten mikä se järjestelmä onkaan, niin siihenkin saa sitten kyllä tunteja palamaan, varsinkin jos samalla pitää vähän perehtyä, että mistä tässä onkaan kysymys, kun se on vähän uutta. Ja sitten siinä tuossa on kirjoittanut nyt, että ennen rakentamista, mutta että rakentamisen aikana ehkä sitten siinä seuraavassa vaiheessa, että koska nykypäivänähän useimmiten rakentaminen jo aloitetaan, kun suunnittelu tosiaankin on vasta hyvinkin vaiheessa, niin siinä voi tulla jos jonkinlaista suunnitelmamuutosta ja yhä edelleen tietysti koevalaistukset on nostettu täällä joka kerta erikseen listoille, että se sitten muistetaan, että niitä pitäisi pitää erikseen tilattavissa tehtävissä ja sitten liittyen ihan tämmöiseen, että jos tarvitaan suunnittelijalta asennuspiirustuksia, että on niin erikoisia asennuksia, niin ne olisi siellä järkevä tehdä. Sitten päästään rakentamaan, ja ajatuksena on se, että näiden ei pitäisi olla nyt sitten suunnittelutehtäviä, vaan asiantuntijatehtäviä, mutta nyt tässä just se balanssi, että aletaanko niin kuin rakentaa jo puoli vuotta sen jälkeen, kun niin kuin ensimmäisen kerran on kuullut projektista, niin useinhan myös näin käy, että kyseessä on sitten semmoinen tasapainon hakeminen, että mikä on mitäkin tehtävää, mutta että tässä perustehtäviin näissä itse asiassa jo sieltä taloteknisen suunnittelun tehtäväluettelosta niin on määritelty sielläkin, että oikeastaan perustehtäviin kuuluu vain tämmöiset tuotehyväksynnät ja työmaakokoukset. Tuotehyväksynnät kuulostaa helpolta hommalta, mutta että nykypäivänä se tarkoittaa myös sitä, että kun esimerkiksi näitä uusia ledejä tuppaa joka nurkasta sisään, että jos sä oot puoli vuotta aikaisemmin speksannut jonkun tuotteen, niin sitten kun niitä kysellään sitten työmaalla, niin sittenhän jokainen valmistaja tarjoaa jo uuden sukupolven tuotteita. Että kun meillä on tässä samalla hinnalla parempia, sitten tavallaan ne palaakin suunnittelijan pöydälle arvioitavaksi, onko ne sopivia nyt sitten tähän hankkeeseen. Mutta sitten näitä erikseen tilattavia tehtäviähän sitten voi piisata vaikka kuinka paljon. Nyt tässä pitää sitten pystyä pitämään hanskassa se, että mitkä lähtee menemään sen perustehtävien sopimuksen ulkopuolelle ja mitkä ei, jotta asioista voi sitten sopia siellä asiakkaan kanssa. Eli työmaallahan sitten voi piisata erilaista työmaakatselmusta valaisimiin liittyen, asennuspaikkoja, asennuskorkeuksia, asennustapoja, kaikenlaisia niin sanottuja toimintakokeita tai tämmöinen yleistermi, joka täällä eri tehtäväluetteloissa on tehty. Eli nyt valaisinten osalta se toimintakoe voisi olla, että valaisinten suuntaukset ja ohjausjärjestelmän testaus ja sitten näiden valaistustilanteiden ohjelmointiin osallistuminen. Tässä on kirjoitettu nyt näin päin, että periaatteessa tämä rakentamisaika on kuitenkin urakoitsijan vastuulla. Tietysti on eri asia, jos suunnittelija ottaa tavallaan työsuoritukseksi sitten kaikkien valaistusohjelmointien laatimisen.
mutta se on sitten taas niin kuin, työmaan kanssa sovittava niin kuin työsuoritus eikä suunnittelutehtävä, joka on kanssa hyvä pitää mielessä. Kohde saatiin rakennettua, saadaan vastaanotto ja takuaika, ja tässä niin kuin erittäin tärkeänä silloin varsinkin, jos valaistuksessa juuri on näitä ohjausjärjestelmiä, niin olisi se, että on mahdollista pitää käyttäjäkoulutusta, niin kuin ihan siellä, jos on yksinkertainen yksilökäyttäjien käytettävissä oleva järjestelmä, tai sitten se, että jos siellä on joku laajempi valaistusohjausjärjestelmä, jossa on jotain keskusyksiköitä, että sitten joku siinä kiinteistössä tai kiinteistön ylläpidon edustajat, että he edes osaavat käyttää sitä. Ja sitten erilaiset jälkitarkastukset sitten, koska useimmiten kaikenlaisia viivästyneitä asennuksia sitten tehdään myöhemmin. Tässä on oikeastaan tämä tehtäväluettelon runko. Tuossa tosiaankin viittaan noihin kahteen siniseen pykälään, jotka ei ole niitä lainkaan suunnittelijaa koskettavia vaiheita, mutta itse asiassa kaikkiin näihin vaiheisiin siis liittyy valaistussuunnitteluun liittyviä tehtäviä. Mutta sitten tietysti se, että jos teillä on projekti, niin se on tietysti sitten juuri se sopimuskysymys, että missä kaikissa vaiheissa mä näen sen niin, että missä kaikissa vaiheissa saa olla mukana, eli se, että siitä työstä maksetaan korvaus, koska joku voi tehdä niitä ilmaiseksi omalla ajallaan, niin kuin täällä joku sanoi, mutta että silloin kun puhutaan ammattimaisesta toiminnasta, niin minä ainakin olen sitä mieltä, että suunnittelusta ja kaikista siihen liittyvistä tehtävistä niin maksetaan korvausta. Nyt tosiaankin viime kesänä tämä sisältö on saatu eri näiden järjestöjen kanssa yhteistyössä luotua lukkoon, ja niitä on otettu käyttöön. Sitten tietysti tällaista koulutusta ja informaation jakamista ollaan aloitettu, mutta meillä ei vielä ole sellaisia virallisia luettelopohjia. Ne on tulossa tuotantoon tuolta Rakennustiedon ja Raklin yhteistyössä, ja niitä nyt niin kuin odotetaan kuumeisesti, toivon mukaan nyt tässä alkuvuonna tänä vuonna saadaan ne, niin kuin ne viralliset pohjat, että tässä vaiheessa ne Excel-pohjat eri järjestöjen laatimina löytyy sieltä Raklin nettisivuilta, ja ne on kaikki niin kuin eri järjestöjen laatimat omat Excel-pohjat, joissa on kyllä samat otsikot ja numeroinnit, mutta että tavallaan niille ei ole yhtenäistä ulkoasua eikä tämmöistä tulostettavaa printtiä, joka tietysti olisi erittäin tärkeää saada pian käyttöön. Ja sitten tietysti kun nykypäivää eletään, niin kaikkien halutaan olla sähköisessä muodossa, eli tämmöinen selainpohjainen käyttöliittymä on ollut tässä suunnitteilla jo jonkun aikaa, ja toivotaan, että semmoinenkin saataisiin käyttöön, koska nyt niin kuin varsinkin ehkä tämä valaistussuunnittelu on vielä helppo homma, mutta että siellä on näitä muita erittäin teknisiä ja vakiintuneita suunnittelualoja, joissa niin kuin niitä vaiheita ja tehtäviä on todella paljon, että siihen Excel-viidakkoon kyllä hukkuu, että jos olisi selainpohjainen versio, josta voisi heti kun vaan valitsee, että ei tule lisätehtäviä, niin saataisiin niin kuin se tehtäväluettelo koko ajan supistuisi siinä, että se olisi helppokäyttöisempi. Tämä kokemuksia itse on ollut tässä tosiaankin, nyt on vuosi 2013, niin aika monta vuotta puuhaamassa tätä pitkää kehitysprosessia, joka oli tosi mielenkiintoinen, mutta ja niin kuin positiivisena kokemuksena oli se, että mä olin esittelemässä tätä asiaa tuolla Oslossa viime syksynä täällä pohjoismaisessa valaistuskonferenssissa, niin siellä oli pohjoismaiset kollegat aivan niin kuin otettuja siitä, että miten joku on saanut tämmöisen niin kuin yleisesti hyväksytyn valaistussuunnitteluun niin kuin tavallaan toimialan määritelty, miten se voi olla mahdollista, niin tavallaan se, että me lähdettiin mukaan tähän tämmöiseen yleiseen kehitysprosessiin, jota Rakli veti kaikkien eri järjestöjen välillä, niin oli niin kuin todella käytännöllinen ja tehokas ratkaisu, että pääsimme mukaan semmoiseen, koska sitten jos me oltaisiin niinku ryhdytty yksin tätä puskemaan tonne ja käyty koputtelemassa kaikkien järjestöjen oville ja toimikuntiin niinku esittelemässä, niin tähän olisi niinku, me oltaisiin vasta niinku ensimmäisessä luonnoksessa ja moni ihminen olisi sanonut jo ei.
Ja niin kuin kaikissa kehityshankkeissa, niin tässä on vaadittu suvaitsevaisuutta ja yhteistyökykyä niin kuin ihan yli rajojen, mutta hyvässä hengessä on menty ja aikaa tämä on vaatinut ihan niin kuin työstämisessä ja tietysti tälleen niin kuin ihan konkreettisesti 2008 aloitettiin ja nyt aletaan olemaan niin kuin ensimetreillä käyttöönotossa. Mä en tarkoita, että tämä olisi nyt loppu, niin kuin, mutta pikemminkin tämä on nyt alku, koska nyt meidän täytyy saada se käyttöön. Tämä on ensimmäinen versio tehtäväluetteloista, jotka kun me saadaan käyttökokemuksia, niin päästäisiin sitä sitten myös kehittämään. Et sit, kun tulee se, nyt tämä oli VAL 2012, niin meille sitten ehkä tulee se VAL 2020 tuossa. Kohtahan se on jo 7 vuotta vierähtänyt. Ja lopputulos, ainakin itse olen niin kuin todella ylpeä, varsinkin kun olen puhunut ulkomaisten kollegojen kanssa, että valaistussuunnittelu on Suomessa nyt virallisesti tunnustettu ammatti, jonka työprosessi ja tehtävät on määritelty. Ne on määritelty kirjallisesti yhteistyössä eri rakennusalajärjestöjen kanssa, eli tämä on oikea tunnustettu ammatti, josta tosiaankin työstään saa pyytää kohtuullisen korvauksen ja siitä kuuluu myös maksaa. Kiitos.